Jaha. Tänään ajateltiin vähän siivoilla, kun täällä rupee näyttää aika kaoottiselta. Että niin. Tää on tämmönen järjestelmällinen epäjärjestys. Make ranchilla great again. Jaha. No niin, nyt on siivoiltu tässä, että on vimosen päälle. Niin kuin kaikki muukin täällä Räntsilässä. Mutta niin, jos me nyt oikeita töitäkin välillä tehtäis. Tässä pari tyskän lääkkeet ollaan maisteltu, mutta eiköhän se kuitenkin jotenkin onnistu. Eli mulla olisi tossa uudet takajouset. Ja sittenhän nää on nyt maalattu, nää kaikki tilpehöörit ja toi peräkin on vielä irti, että jos näitä nyt sitten rupeis vähän asentelee paikalleen. Onneksi tässä nyt on apulaisena Tommi ja sitten on vielä Janskukin tuomassa sitä yskänlääkettä. Nyt kun mä vaihan nää jarrut näihin levyjarruihin, johon tulee tämmönen satula, niin mä hommannut tämmösen nipan, joka sopii tänne, mutta tuo alkuperäinen ei sinne sopinut. Niin tosta nyt sitten laitetaan jarruputki poikki ja tehdään tällä sarjalla siihen sopiva tommonen krymppi. Tää tulee siihen jarruputkeen kiinni. Homma alkaa tämmöisellä työkalulla, millä saa hienosti tää jarruputken poikki. Tosta kiristetään ja pyöritellään. Kiristellään ja pyöritellään. Näin. Meni poikki. Nätisti. Tämä on aika hyvä. Noin. Nyt siihen sopii satula vaan. Ai mä painan, niin ota sä se pois. No. Siitä uusi. Eiks tää ollu ei-pähki vai mikä tää oli tää? Lesbjörsjön. Onpa siellä paljon hiekkaa. Hyvä on. Hyvin meni. Yes. Daddy, sitten laitellaan perää paikalle. Noniin, sinne se perä vaan humpsahti. Onneksi oli apukäsi ja meinas vähän kädet loppua niin kuin itellä kesken. Hieno homma. Kiitoksia vaan kaikille avusta. Siellä lepää. Mitäs tuolla naapurissa hyyskyttää? Moro! Moro! Hyvin hyrskyttää! Joo!
punaisella vaan. Juu, nimenomaan. Joo. Punainen pohjaväri ja sitten on maalattu toi päälle ja sitten rikottu se pinta, kun se on märkä. Niin... Hieno on näköinen. Se on kyllä. Tää on minun huone ja vieressä on kaverin samanlainen, niin se on sinne. Sitten sai ostaa joku pois. Mitä on teikäläinen? No. Paljonko tuli kilisoja tänä kertaa? Piti 111,800. Joo. Siinä on vanhat jarruvalat, jotka on vähän kovia kokenut, vai mitä Tommi on mieltä? Vähän sillä lailla, että levy punaisena satasen vauhista takakumiin sauhuten on näillä menty. Siltä ne vähän niin kuin näyttääkin. Ihan aiheesta vaihdat. No niin, joo, täytyisi tehdä tuosta omastakin pärrestä taas tämmönen enduropyörä, eli laittaa nämä nappularenkaat ja ottaa täältä purkaa tää stunttirauta. Päästään mehtää ajele. Eilen oltiin siinä sun Tampere Supercrossia katteleen, niin ehkä siitä tuli joku pieni kipinä, että täytyy päästä käskemään tuota mopua taas pitkästä aikaa. On meillä varmaan Tommi mennyt kuukausi, kun ei ole ajettu ollenkaan. Ai kun menee hienosti. Tääkin meni tosi hienosti. Mikä? Tai toinen näistä ihan niinku sormin kiinni. Jaa, niistä iskari. Niin, siis näistä. Toinen puoli, niin ihan sormin oli auki. Piece of kakku. Vakiokalusta nää Siu Jiine toive. Yes. Hyvin ruu. Hienosti. Eikä ole laakerissakaan väliä. Nyt otetaan tää stunttirauta irti. Tää tulee siis neljällä pultilla tänne takahäkkiin kiinni. Siinä se on. Täältä. Neljällä läpipultilla kiinni. Hienosti on pysynyt. No niin, nyt olisi mopo taas kurakuosissa. Ei ole vielä talvikuosissa, kun ei ole talvea taas nyt. Se oli semmoinen viikon talvi tänä vuonna. Toivottavasti se tulisi vielä uusiksi. Eletään kuitenkin vasta marraskuuta. Mutta juu, niin. Tää mopo ei ole käynyt kuitenkaan kuukauteen, niin kokeillaan, että josko se lähtisiköhän se Tommi ilman ryyppyä vai pannaanko ryyppypää? Ryyppyähän sinäkin tarvitset. Minäkin tarvitsen. No, pannaan ryyppy päälle ja kokeillaan. Olisiko se laakin peli vielä näinkin pitkän seisonnan jälkeen? Ei oo laakin peli. No niin, katsotaas kun tää meikäläisen vanha 09 rutku lähti toisella polkasulla. Lähteekö tää 14? Kuinka tää lähtee käymään? On tämmösiä pyörityspolkasuja. Joo, ne saa. Mä hyväksyn ne, koska mäkin tein ne. Hyvältä tuntuu. Hana päälle. Ja ensimmäinen. Toinen. Kolmannut. Ota ryyppy pois. Ja
Hienosti. On se vaan. Tässä, tuoksuu hyvä. Tässä merkissä on jotain taikaa. Räntsilä kiittää ja kuittaa.